Se on apinakirahvi, eikä Ysimilin Purana tässä taas. Moi teille kaikille ihanille rakkaille muksulle ja tervetuloa uusimman GTA VRP-videon pariin, jossa ryöstellään vähän jengiä. Harmi, että ryöstetään yhtään samaa henkilöä koko ajan, mutta ei voinut tietää. Joo, tulee tämmöinen lyhyt V-logi. Mä ostin nimittäin mun autoa uudet pitkät valot uuden LED-paneeliin, mikä on koko auton levyinen. Ja mennään testaamaan, miten se toimii. Mulla ei ole unboxausvideo valitettavasti siitä, eikä asennusvideo, koska mä en tiedä missä ne matskut on, ja mä haluun tänään videon pihalle, eli kello on siis 14.50, kun mä kuvaan tätä siis tänään. 21.12. Ja haluan vielä muistuttaa, että 24. päivä on striimi, ja striimissä arvotaan nämä kuulokkeet. Näitä on yritetty arpoa joku 4 kertaa, ei ole vielä saatu arvottu, tai on saatu arvottu montakin kertaa, mutta sitten kun ne pitäisi lähettää jollekin ihmiselle, niin mä oon silleen, että hei, mikä sun osoite on, että mihin maata nää tulemaan, niin en mä halua kertoa mun osoitetta. Sitten on silleen, no enhän mä tiedä mihin mä lähetän noi sitten. Ja edelleen ne on tässä, koska mä en oo voinut lähettää niitä yhtään kenellekään. Mutta lähdetään katsoa mun lisävaloja ja sen jälkeen GTA VRP ryöstövideoita ja ei muuta kuin rock and roll. Mwah. No niin, rakkaat muksut, se olisi LED-valo saatu keulille kiinni ja lähdetään katsoa miltä mun auton keula näyttää tällä hetkellä. Se näyttääkin tältä näin. Mitä luulette, onks tässä valotehoa vai ei? Pitäisikö lähteä ihan oikein kokeilemaan? Ja huomioikaa nyt, täällä sataa vettä tällä hetkellä. On tosi tämmönen sumunen keli. Ja huomioikaa se, että kun tie on märkä, se imee kaiken valon, joten nämä valot ei näytä niin hyvin kuin kuivalla tiellä. Mutta lähdetään katsoa, että näyttäisikö ne edes jotenkin johonkin suuntaan. On tossa nappi lisävaloilla. Boom. Boom. Se jotain tapahtuu. Joo, lähdetään kokeilemaan. Mä oon siis lahes kärkkäisellä. Lähetäänpä koittamaan sitten, että näkeekö näillä nyt varmasti ajaa. Joo, pystyy tankkaamaan venettä. No miksei tankkais? On se hyvä tankata venekin välillä. Voi voi. No, lähetään koittamaan pitkiä valoja, niin katsotaan millainen kohtalo lampuilla on. Mä veikkaan, että on aika pirun hyvät. No niin, niin se pimeys tuli ja nyt päästään kokeilemaan märällä tiellä mun uutta LED-paneelia. Eli uusi paneeli näyttää täältä. Ja tää on nyt siis pelkästään uusi LED-paneeli. Ja siihen vielä pitkät lisäksi, niin siinä on mun tämänhetkiset pitkät valot. Kyllä näillä on ihan kiva ajella. Kyllä kelpaa niin sanotusti. Ja huomioikaa tosiaan, että märkä pinta, vettä sataa, niin siihen nähden mun mielestä aika kivat valot. Kun olisi maassa olisi vielä lunta, niin ai perkele, nää varmaan näkyisi hyvin. Mutta pitääpä tehdä sitten uudet testit jossain vaiheessa, kun saadaan lunta uudelleen maahan ja pitkät päälle. Joo, kattellaan vähän. Täältä se keulassa päin näyttää, että ihan on kirkasta. Ihan on kirkasta ja hyvin tänne sivullekin päin niinku näyttää, että lussulta näyttää nämä pikkuset valot, kun katselee näitä. Niin. Tuommoinen setappi tuossa nyt sitten ois. Sillä kyllä näkee ajella. Ai et. On täällä vissiin jo.
että olisiko heillä myynnissä täällä. Ootas vielä, oota vielä, oota. Päivä. Terve. Terve. Morjesta. Tultiin vähän kyselyitä mopoja. Mopoja? Niin, jotain crossia, onko teillä myynnissä? No justiin, crossia hän tuossa läpi. Sanchesi, Imantsesi, PF400. Paljon semmonen PF400 ne maksaa, eikö se oo semmonen... Palata. Se on semmonen matkaenduro, eikö se oo? Yes. Joo, se PF400 on semmonen enduro-tyypin, että pystyy ja matkaa joo maantiellä. Soratiestä tykkää ja maastastakin tykkää, että... Mitä semmoisella on hinta? Se on vähän isompi, noin crossipyörät. Mikäs niistä on nopein ja paras? No en minä osaa sanoa, mikä nopein ja paras, kun jokaisella on vähän oma mielisensä, mutta... Niin, se on, että makuasia, se on koira kuin munian nuoli. Just näin. Mitäs semmoisella on hinta? 24 tonnia. No ei oo paha. No ei se paha kyllä. Mikäs se on paljousalennus? Jos kaksi ottaa, niin mitäs se on hinta? No tiukkaa sitten, jos kaksi ostetta, niin 2-3,5. Niin se olisi tiukka. Se on tiukka kyllä valitettavasti. No helvetin hyvä palaveri. Kyllä kuulostaa ihan... Ihan tosi asialta. Mitäs sanoo velipoika? Hän me semmoset crossit provitaan. No se PF400 on semmoinen vähän niinku crossi, matkakrossi. Se on enduropyörä, se on hyvä, se on kootas. Se on semmoinen matkaenduro. Mitäs semmoinen matkaenduro, se olisi hyvää selällekin tekee. No niin kyykys on niitä, niinku noit esim. Manchesin kanssa tai Sanchesin kanssa. Niin, ne on aika pystyy nekin. Mutta me vielä katsoin sitä BF400 nopeaa tosta kännykästä nopea vielä, että puhutaan oikeasta vehkeestä. Joo, katoppa siitä, jos se mielitään. Niin. Tuo olisi tuommoinen. Justiinsa tuo BF400, kyllä. Niin. Vain. Eikö tuo nyt tosiaan makiapeli? Non. On se paljon kookkaampi kuin sitten tuo crossipyörät, tuo Sanchesi ja Manchesi. No kun vähän semmosia rimpuloita. No ne on semmoisia crossipyöriä, että ajat tuolle Soramontulle ja elet siellä, se on ihan hyvä. Mutta jos haluaa vähän niin kuin nautillisempaa ajoa, niin sitten toi PF400 ne on niin kuin nenäpää. Niin. Ja semmoiset otetaan, eikö niin? Kyllä me voi semmoiset ottaa. No niin. Meillä on sitten sellainen tavalla, että me otan ostajien tiijot tähän ylös ja sitten tosiaan niin maksu etukäteen ja maksu on suoritettu, niin me laitetaan pyörät tilaukseen. No minä voin ottaa vaikka ensin. No niin, selvä juttu. Jos sinä laitat vielä henkkarit, niin... Joo, ootapas. Mä vissin helvetin taskuun on laitettuna. No varmaan ootapas. Ei ollut tuolla taskussa. Olisikos täällä näin? Ootapas. Tosta noin. Minä seuraan. Ootas, minä seuraan. Joo. Sama homma. Ei, mä voin sinne henkkarit ottaa takaisin vielä. Joo, tossa. Ootas. Tän juu. Ano. Perkele, kun on niin tiukkaa. Terve, mikä se meininki on? Terve, eipä tässä kummempia. Kiitoksia. Laita mulle 8 000 tilille, niin meillä on sulle annettu tuorkkaraava. Sehän menee tuohon palomiehelle niihin nappiin. Niin siihen se tarvitaan, kato, että saa noita ovia auki. Ei. No nappas, mistäs vitusta tää nyt taas? Niin kuin tosta noin. Ootteko noin. Veljeksi? Noin. Lahamme veljeksi. Noin ja. No niin, ei muuta kuin ota vielä sulta puhelinnumero. Noin. Yes. Semmoinen kuin 338. Oho. Yes. Kiva. 9279. Omis hommat on käytynyt vuorollisesti. 9279 sai. Kyllä vai. Ja teille tulee kummallakin ilmoitus, kun on pyörät tilaukseen. Niin mä joo, saatana alkoi pikkusen, tiedätkö tuo pata mennyt jummiin tässä näin, saatana näitten. Tiedätkö Skyybelien kanssa, kun on koko elämäni ollut, tiedätkö niinku... Niin yrittänyt auttaa kaikkia muita saatana, mutta kun ei. No, tosta. Semmosta se aina välillä on, ikinä ei saa kiitosta vittu. Ei saa saatana. Se on maailman palkka. Älä muuta sano. Koska me ei hakkia traktorit ja heittää tää paloauto. Kerran vaihtaa kamppeet ja heittää paloauto menemään. No todellakin. Saako tällaiseen aikaan, että vielä saadaan nuo meidän pyörät tuosta? No.
Kokeillaan vetää kärmää, mä en oo koskaan kuule. Näin isolla autolla heittänyt linttä, nyt koitetaan. Kato oikealta ohi. Näin ne muutkin tekkö. Pä, niinpä. Mikähän lentää tuo perä? Mitä? Mikähän lennät tuo perä tässä näin? Ei lennä. Painoa, että ei oikein kyllä, tarvitse. Kun se kato lähtee, niin kyllä se sitten kun mennään, niin kato kyllä se sitten menee. Oh, kato perkele. Tätä kiittää tuon kahvasta. Oh, kato sairaalalla ruuhka. Kato, siellä on siellä oikein ruuhka. Siellä ne on kaikki varmaan. Kato, kun kiire, niin. Loppu äkkiä. Tuo olisi nyt voinut mennä päivystämään tuohon sairaalalle katosti. Siitä oltais keikkaa saatu. Kato, kun poliisi tulee sinä kohtaan. Eikö me olla sovittu, ettei tässä päivystä tätä? Jos sun ohitte. Niin, no totta. Kato, joulupukki. Sielläkin on taas joku valkoinen auto tuolla solomossa. Onkohan sinä kiire loppunut kesken? Kyllä, niin kuin tuo tarkkaan katto, niin on se tosi ajettavassa kunnossa kyllä. Että. Varsinkin, jos kiire on, niin. Niinpä. Kyllä se siitä on nopeesti ottaa. Käydään siellä vaatekaupalla ihan joo, käydään ensimmäisenä katossa siellä. Tänään helvetti jaksa pitää, kun nää painakin tuohon pipullokin painaa niin perään. Älä muuta, sanoo painaa tonne selkään muutenkin, kun istuu tässä tuolilla saatana, kun se on tuolla välissä. Niin. Missäs meidän osoite olikaan saatana? Suoraan ja sitten vasemmalla. Niin, sitten on seuraava vuokra, se oli 15 päivä. Oi perkele. Kyllä me rahaa siihen mennessä tehdään. Kyllä. Tästähän tää vaan kuule alkaa tää rahan tekeminen. Niinpä. Iso, mitä tiirikoita vai? Niin, mulla oli kato nyt, että tää kuumalta kallelta se on niitä tiirikoita, että saadaan noin saatana ovet auki. Totta. Mä jätän tohon itse. Minä tuon vaikka pihalle venttaalle, jos se vaikka tullaan. Kyllä meijäkin mennä sitä sukelluskokeilemaan tuossa vähän ajan päästä. Vittu, että on kylmää vettä. On, mutta laittaa kato kunnon kuivapuvu päälle, niin eihän se mitään. Kato, raktori menee tuolla oikealle. Kato, kun menee hieno peli tuolla. Aika tuolla. Oliko se Jönder? En huomannut katsoa, että mikä oli. No joo. Sannoit. Mikäs tuolta tulla puskan läpi? No Skylinehän se sieltä tuli puskan läpi. Ei jaksanut ajaa tuosta 10 metriä, että olisi tullut tietä pitkin, niin. Niinpä. Niin sanoit, että ryöstöjä on ollut täällä. Mitä? Sinä sanoit täske. Niin siitä, että mitenhän toi ryöstö homma, että koska sitä saa ryöstää. Tuolla ainakaan mitään näkyy. No se on kuuman kallen dupsta varmaan sitten tuo. Otako jossain jotta? Sinäkin tuommoista tummään. Terve! Perse. Mitäs se on meininki? Poille tämmösi. Ai vittu, toi on hyvä kyllä. Jumala, tommonenhän se pitäis olla kaikilla mukana, vittu. Alko mä vituttaa nää palomieshommat, kato ku. Tiedätkö, kun ei vaan niinku arvostusta ei saatana tule. Kuka ei arvosta meidän tärkeintä työtä? Ymmärrän. Kelepasko sulle sille, että mä laitan 9,5 tilille ja 500 käteisellä? Kelpaa mulle. Nyt tää on vaan kato, Jondere meni tuossa. Kumpi ehtii maksaa ensin käytännössä? Ka sulla onko yksi mukana vai? Ei, mulla on toinen takakontissa. Olihan sitä vähän. No katoppa. Niinpä. Ei tarvi, kun ei kato. Ei tarvi. Vähän katso vaan vähän vilaseen vaan, että aloin nyt lähde siitä yhteen mihinkään, kato kun nyt katso taas näin ja... Auta! Niin ja sitten jos lähtee karkuun, niin voi olla hyvin nopea terä perseessä. Liiva tykkäs siitä. Jep, no helvetti. Mä ite tykkään vaan tätä stiletiä pitää, kun mä saan meksun ansiosta, niin pitääkin sitä. Onhan tää nyt vitusti hienompi. Jostain vedestäkö näitä löytää? No meren pohjasta muun muassa.
No helvetti. Tossa on toi teillä toi KM-yhdistyksen kauppa vieressä, niin no mitä se hemmetti, siellä on, on 12 tonnia kappaleen sukellustarvikkeet, että en nyt tii. Just näin. Mutta mitäs? Tuommoiset roskikset, etkö sinä niistäkin jossain kohtaa puhuta? En minä vaan, pojat haluaisi treenata, kun ne ostivat mut kaksi tikaria pois. Niin kuin sä pystyt niinku rahallisesti rikastumaan sillä tavalla, mitä sieltä tullut. Ai jaa. Mitä jos niitä roskiksia sitten tutkittaa? No se, että missä tässä oli lähiroskis, KML on lähiroskis. Noin. Siitä oma pakoti ja seuraavaksi, jos joku tulee kyselemään. Nyt siihen roskiksen viereen G-lihaksella katsotaan sitten tuolta. Ja sitten ruvetaan vaikka sillä tongimaan. No niin, perkele onkin. Tällä. Ja sitten täältä voi myös saada työkalusarjoja, eli voi sitten korjailla itse muun muassa. Minä sait tiirika. No niin. Sieltä voi käytännössä ihan melkein mitä tahansa. No niin, peli, minähän keksin mitä me aletaan nyt tekemään. Jep. Olisiko roskaa auto ja vittu tyhjitetään roskiksi? Tuosta sanomista, jos jää kiinni tai joku näkee. No sitten ei sanomista tuu. Siinä voi hyvin herkästi kyllä ryöstetyks tuo, jos joku spottaa, mutta... harvemmin poliisi tulee sit sanoa yhtään mitään. Jos sulla on bluntteja liikaa, niin sitten voi ehkä huutistella. Tai sitten sikareita yli 10, niin sit voi tulla huutoa, mutta... siinä muuten tuu mitään laitonta. Tiirika tonne tonne meidän varastoon. Minä en tiedä, tarviiko sitä... Tuleeko näistä tiirikoista muuten sakkoa? Kyllä tiirikat on laillisia. Noni. Jos niitä ei lait mihinkään tyhmään käytä sillä lait poliisi tietää tai näkee, niin ei sit tuu mitään. Just näin. Mekin voidaan perustella ton VPK, että meidän autot välillä jumittuu. Ja sitten kun pit mennä toisten autoihin sisään, että saa hakata nuo... irtini. Jep. Hei, kiitos sulle taas, kuule ihan sikapaljon taas näistä avuista. Eipä mitään. Oot kyllä aina meidän sydämessä ja mielessä. Joo, mutta menkääpä sitäkin jatko päivää vielä eteenpäin nimiäkin me. Juu. Ootellaan meidän mopoja, kun tilattiin justiinsa BF400-set. No niin. Niitä ootellaan. Katso, kun tulee. Ei siinä niin. Palataan. Jes, moro. Tiedätkö mitä mä haluun vittu koittaa? Ei. Mutta saako tuolla saatanan tiirikalla löytyy renkaan puhki? Stileetillä vai mikä se sulla oli? Stileetillä tai tällä vittu moralla. Ota mie oikein koittaa tuon meidän paloauto. Koita. Tyy kauan vanha, että saattaa. Ei vissii pysty. Joo. No, ei mitään. Lähetäänkö ostaa tota noin nuo... nää toisesta vaatteet? Voitais auto mennä vaihtaa nyt seuraavaksi. En tiedä kuuletko yhtään mitään, mutta... joo, taas vähän nuo... kuulet ja jätänyt kiinni, niin odotas hetki. Tähän perkele sun saatana naamas vaiva. Mietin vaan, että kannattaako meidän ketään ryöstellä ja missä ryöstellä. Mitä porukkaa kummiskaan missäkin on. Niin. Aika paljon jengiläisiä on kaikkialla, niin minä ainakaan semmoisen taskuihin haluun mennä kopeiloimaan, kun sitten on meidänkin pus. Joo, meidän pitää vaan nyt tuon noin... niin... jos vitun sirkus täällä on, katsotaan. Ainakin meidän pitää vaihtaa auto. Minä aina että osoittaisin. Ai. Oi vittu kun tuli kovaa taas. Hetki aikaa pohdin elämäntarkoitustani. No hetki. No juu.
Pitäisikö me niitä vaatteita vaihtamaan nyt? Mennään ihan kohta. Ota tästä vaan moped. Nyt on mönkkärit, jos kovaa. Ei, mutta se on yksi paikka. Niin no, se on aina huono siinä. Vai onko... Mikä tommonen? Tuolla mennään vissiin mopoille. Oh. Kimöinkin. Ei oo ku mopo. Kato mua. Ei! No entinen mopo se. Saankohan se siitä vielä? Saa se varmaan, ootas miekan katsoa. No saa, sen täällä on jää! Tähän jääs! Oho, kato. Koppi edelkele. Ota pokas pohja. Radio sammutettua, kun minä ei saa. Radio? Kun minulla saa. Huutaa täysillä radio. Radio. Poistu radiotaajuudelta. Näin. Ootas minä etkä säädä tuolla. No niin, näetäänkö se vähän rahaa kyselee porukalta? Voihan me mennä, mutta... Oliko jotain tiettyjä summia, minkä yli ei saa? No minä mietin ihan samaa, kato. Katotaas tosta läpiä. Ettei tää oikeusmurhaa tapahdu, niin otapa tsekka. Voin. Kaiven pojat tulla crossillakin mennä tyhjät tai kattelemaan. Kai varme tälläkin voidaan mennä käymään vähän. Todellakin, tällähän se on hyvä mennä. Joo. Mennäänkö heti tuohon ensimmäisen apun paikalle katsomaan siinä ja kuulis, kokeillaan vähän. Otas, kokeillaan vielä se, että tässä näin, että miten tää kärsii ylös hommaa nyt olikaan. Tästä sitten suunnitelma, eli mennään vaan näin. Ja sitten vittu otan tuosta noin, että no niin, kädet ylös, tää ryöstö vittu. No niin. Tänä, että liiku, tai sut tapetaan ja sitten tosta noin vaan. Näin. Juu. Ja sieltä saa sit kaiken. Sehän voi tuon sinne eessä nyrkit pystyssä sitten siinä ja... Juu, kyllä. Oot silleen, että vittu. Juu. Ja sitten otetaan kaikki vaan siitä. Tehän, juu, tehän näin. Ootas mä otan tuon vittu kädestä tänne. Ootaapa. Mä sen piiloon tuonne, kun... Vähän outoa, jos ajelisti, et sä puhukko kädessä täällä. Ottais tankki muuten täyteen. Oli kissan refleksit, vittu paino jarru pohjaa niinku. Joo, kyllä. Pätiin break checkit niin sanotusti. Sä koet tuolla, lähet tuonne pääsee tuonne kauppaan. Mä koitan tiirikkaa ihan läpällä. Joo, koita. Mä vaan vähän käy kokeilemassa. Joo, käy kurkkas. Ihan kohta tuun takaisin. Joo. Voinko mä muuten laittaa sen radio takaisin päälle? Oho, se mulla päällä. No kun sä sanoit, että saatko radioa pois päältä, niin mä laitan sen takaisin päälle, koska... Joo. Kuuluko? No nyt varmaan kuuluu. Noniin. Sanoisko siellä mitään kukka? Ei siellä mitään näkynyt missään. Okei, pitää jutella kuuman Kallen kanssa tännekin toimii. Joo. Kyllä se kerro. Joo. Ei, mutta kato, just miettisin sillä, että meillä olisi niinku... Mentäisiin esimerkiksi kahdestaan sinne ja sen jälkeen lähdetään ajamaan... Juu. Crossikaa pakkoon. Juu, silloin... Tota, veneen ääreen soitetaan siihen veneen noutamaan. Hei, kato, purkeriauto! Missä? Tuli vasta! Joo, no mennään käymään juttelemassa. Niin, ja sitten ajetaan kato veneen kanssa jonnekin, missä on sitten helikopteria ja menet siitä sitten vielä jonnekin. Siinä on poliisi sitä ihan sokissa, että mihin mulla on hävitty. Niinpä. Vai mitä oot mieltä? Ois hieno kyllä joku, tiiätsä, crossilla karkkuu ja sitä hyppää, josta niin. Joku space jump, tiiäkkö, josta ja liitelis niin. Jonnekin saatana piillä. Niin.
Vittu, sillä on vaan helikopteri, niin vaan siihen pitää sitten joku. Niin, mutta se olisi, että kato, joku olisi helikopterin kanssa jossain vai jo valmiina. Ja sitten veneen kanssa ajelisi sinne, niin. Niin. Kaikkea, voi miettiä. Mulla on kyllä muutamia hyviä veneajatuksiakin ollut. Se oli kato silloin, kun mä sanoin silloin, äiti taisi sulle sanoa siitä, että mua ei nyt näy, että mä sain työpaikan, niin mä sain laivalta töitä, niin en mä ollut laivalla. Mä olin saatana vankilassa silloin. Joo, oli näin. Joo. Eikö se muista siitä, jo parikymmentä vuotta sitten katoin, niin äiti sanoi silloin, että mä sain sanoo, laivalta joo, töitä. Mutta... Joo, en mä uskaltanut sanoa, että vankilaan menin pankkiryöstöstä. No voi ihan perkele. Laitaa olla siellä Purnialta. Se on niinku tuo... Siellä se on. Kyllä minä näen sen siellä. Joo. Pitäisikö tästä kävellä sinne? No voihan me... Tai no en tiedä. Niin. Haluanko sinä kävellä, jos minä tuun pyörällä nappasin? Onko sinä joku puhelin kädessä tuolla? Niin. Haluan sinä nyt puhelin kädessä. Niin menkö minä sinne kädessä vai? Mitä? Mitä sinä sanoit siis? Et sillä on vissiin puhelin kädessä tuolla. Jaa. No ehkä sitten ei parane mennä. No kyllä en mennä, saatana. No mennä. Hätä suoraan tosta tonne jonnekin rantalla painella. Minä vaan mietin, että pitäisikö minun tulla pyörälläni, niin otan sinut kyytiä ja lähdetään suoraan sitten karkkoon. Laita vaikka joo radiossa minulle kuitti, kun tuun noutaa. Joo, mä kävelen sinne, ota hetki. Joo. Ota sinä hetki, niin minä tuun justiinsa. Joo. Terve! Terve! Moro. Oletko vähän kättä ylös? Katsotaan vähän taskuja ja puhelin pois. No mitä pelottat? En tii. Tuu vaan tänne. Joo. Niin, katsotaan vähän mitä sulla täältä löytyy. Löytyykö yhtään mitään? Sulla ei paljon aikaa. Niinhän sitä luulis. Ei kato mihinkään ole kiire valmis maailmassa. Noniin. Ei muuta kuin illan jatkoja. Joo, ja sitten mennä. Painan äänneksi tuonne meitä. Sillä oli niitä hampurilaisia taskut täynnä, niin käydään hakemaan kohta loputkin rahat. Jaa. Paljon sinä sait siitä? Ei se oo kuin 4 000 ehkä. En mä ehkä laskenut. Paljon sillä oli purilaisia? 70. 70? Uhuh. Minä vaan mietin, että soittako se nyt tohon joku. No, en tiedä sillä. Ei sekään sillä ei oo tota noin niin. Puhelinta enää. Joo. Ja toiseksi mä laitoin sillä auton lukkoon, se ei pääse vittu mihinkään. Jaa. Olisikohan siellä kuinka monta burgeria mennyt? Kyllä sen myy tosi hittaasti. Myy tosi hittaasti? Joo, tosi hittaasti myy. Vittu, sit on ottanut melkein ne burgerit sieltä vittu. Niinpä. Sieltä tulee joku auto. Okei, okay, jää. Joo. Joo, joku auto siellä on. Sano, että sulle ei ole paljon aikaa. Joo. En tiedä, kerkeskö se sitten hälyttää poliisi? En tiedä.
Vittu, minä sanoin, että nyt vittu puhelin vittuni. Ai miksi? No, no vittu, mitä pelottu? Vittu, sitten mieli lyö saatana puukko kylkki. Joo, no, siitä vaan nyt lyö sinne. Eikä hätää mene. Ja käydä katso, missä se auto on. Joo. Se härmää auto. Käydäpä viemässä loputkin rahat siltä. Joo, käydään. Missä auto meni? Voi olla kato, että se otti se kyytti. Ei ottanut. Ei se ukko, se ei seiso siellä enää. Seisopa. Seisoko? No mennään sitten. Seiso. No sittenhän me voidaan ottaa loputkin vielä. Se toi. Terve, tultikin vielä uudesta. Tässä vielä vähän sitä kättä ilmaa. Mitä sä vielä haluu? No, tässä on loppukin palkka. Kuka se oli se? Harmaa auto tässä. Mitä lottot? En yhtään osaa sanoa. Kiitos. No niin. Sitten kaasupohja ja Jeesus ohja. Vittu, 1900. Vittu, se on vieläkin taskut täynnä, saatana. No minä sanoisin, mennään nyt sen soittamaan. Kauan se? No ei silloin vittu. Mä kysyin, että kuka se oli se harmaa auto. Sano, mitä pelottaat? Mistä no. Minä vittu tiedän? Siinä mennään joku 10 minuuttia, että se myy niitä. No vittu, mennään takaisin tossa. Mä otan tsekkari. Tuosta kello on, kato, pyörii. Niin 5 minuutin päästä mennään takaisin. Joo, kato, mikä taksi tuolla on, katoppa. Taksi. Oho. En minä muista enää, joku vittu 39 tiedätkö sillä oli. No okei, okay, no ei siinä sitten mene 5 minuuttia. Niin et sä kerännyt siinä kohtaa menemään jo. No mutta ei se pääse. Mutta hei, jos niin. Heität mut tohon kivejuureen, mulla on vähän semmonen akuutti hätää, niin tota. Mutta mä ajattelin, jos se kaverit olisi tullut, niin mä olisin panttivankiksi ottanut siihen ja sanonut, että kuolee, jos tuut lähemmäs, saatana. Joo, kyllä. Ei me sinänsä kyllä kahtais tarvittu niitä. No ei kyllä. Niin. Mutta onpahan nyt kummiskin molemmilla omat. Niin, se on tai ihan totta. Että jos me jossain kohtaa mennään jotain isompaa hommaa, otetaan vähän porukkaa enemmän mukaan, niin on sitten enemmän paikkoja. Kyllä. No justiinsa näin. Niin. Kato mikä spoileri tuossa vasemmalla autossa, ihan vitun ruma. Oh, kyllä. Näyttää ihan tommosen veneen, tiedätkö, semmoselta kaarelta. Juu, kyllä, kyllä. Kato, siellähän ne on tallissa. Ai saatana, oi, miten on hienot, oi. Kyllä komiat, on kyllä komiat pyörät. No siinä ne on. Ai perkele, miten on upiat. Kyllä on komian näköistä. Nyt pääsee tiellä ja hietiellä ja maantiellä ja avaruustiellä ja... Kyllä me lähdetään heti koittamaan näitä. Pitikö näistä jotkut luovarit vielä vääntää? Tehän luovar, niin tota niin... Jos se Antti tulee ensimmäisenä. Juu. Se kyllä passaa. Tosiaan niin rekisteritunnus OLGI ja 9817 sitten. Ja jos tuohon laittaa tuohon viivalle nimeen, niin sitten se on siinä. Joo, no. Yes, kyllä. No niin. Ja Joonashan se oli seuraava. Joo, seuraava potilas. Kumpia näistä nyt oli mun pyörä? Onko näissä kilpeä näkyvillä? Ai vittu, kyllä pääkohta jäähtyy, kun lähtee menemään. Joo. Tää on Joonaksen pyörä, eli yhdellä matikalla tuo toinen Antin pyörä. No niin. Hei, kiitos teille. Kiitoksia teille tosi paljon. Ei mitään. Tervetuloa sitten tuunasostamiselle värinvaihtoon sun muuta. Todellakin tullaan kuule aiemmin, nopeammin kuin uskotkaan. Niin, palata. No niin. Moro. Tiedät varmaan mitä tehdään. Mä otteen vaihtoja kaasu pois toiseen suuntaan.
Mietin, että pitäisikö nopea tallille vie toinen. Vaikka tossa oikealla talli, eikö? Niin, käydään siinä. Oi, varo. Sinähän sä ajat ihan miten sattuu. Meillä on just niinku 2 minuuttia aikaa ehkä ehtiä sinne. Se on nyt 9 minuuttia siitä, kun se tuli vastaan. Se meni vähintään minuutti siihen. Jos sanoit, että joku niin. 10 menee, niin me just keretään. Juu, kyllä. Siitä sitten oikein. Mitä? Olisiko tässä motori suoraan sinne pääsee? Joo, mennään. Siinä on puuta laitettu suoraan. Asuria vaan. Vittu, mentikö nyt vittu väärin? Ei menty. Sä pääset tästä liityt tonne kato. Siitä niin sinne toispuolelle ja sitten vaan kahanaa niin saatanasta. Onneksi nää kulkee vähän paremmin kuin äsken. Mut se on tänne niinpä. Päin. Juu. Sitten tuosta rampista kohta. Tästä rampista vielä. Ylös. Joo, ylös. Ja vasen. Varo sitä kääntyvyyttä sitten, se on vähän huono. Ei kyllä jarruta oikein. Ei ole. No voi helvetti, minuutti myöhästyttiin, minuutti. Niinpä. Tuossa on niitä ihmisiä tuossa noin. Joo, minä koitan, kun katsotaan nää roskikset tekaa tästä näin. Sieltä tuli takoo. Lääkintälaukku. Eikö se on vitu hyvä? Se on hyvä. Minä koitan, että jos on myyty tähän näin. Oliko se tosta keelihaksesta, mitä ne myytiin? Todennäköisesti siellä on se. Joo, mä kokeilen. Tää vitu kuparia löytyy täältä. Joo, ei se sille tavannu. Ei paljon kiinnostunut vai? Ei. Tuo lääkelaukku on kyllä hyvä. Kyllä on. Ei oo tullut vieläkään burgerimiestä vastaan. Ei. Toiko kepsin pois? No. Tää on hyvin. Niin, ois voinut. Tiirikko. No heti radion vittu. Hei, tuossa on vielä toinen. Noista noin yli. Holy hell! Tää röttää suoraan tuohon paikalle vai? Paa kohti taivasta, jos sinä ei puhu. Samaa taas. No niin, terve taas kuule! Tästä jää tuttu tappaa tuosta noin, niin. Mutta kun käyt ilmaan ja opeinen kuu, merelle siltaa. Merelle siltaa. Ai joo, mitä se nyt meni ikään, se liian väliin. En saatana muista, kyllä. En minä muista näistä. Tiedätkö se on saatana kylmä, kun tulee pärpäät? Oh. On kyllä vähän, mutta kun ei firmalta saa muita vaatteita. Missä oikein näitä kolmiolääkkeitä oikein niinku, meinaat niinku käyttää? No, mulla on selässä vamma, tai nikava vamma. Ei me nyt niitä tarvita, niitä kolmiolääkkeitä. Kyllä, minä ainakin syön lääkkeitä. Sehän vie ihan kaiken, mitä löytyy.
Lemmit ihan kaikkea, kuitenkaan. Muuta kuin parempaa illan jatkoa sulle. Se on kuule kohta vuokra maksettuna, tuli taas kuule hirveen tuppo kuule. Massin paljon paska. Tuli. Paljon tuli. Empi ainakin 6 tonnia tuli. No niin. Minä katson noita sanoja, en nää oikein muista. No niin, sehän meni saatana hyvin taas. Oliko vielä sama kaveri? No oli vissi. Kannatti saatana teräyttää tuo. Ei sillä ollut enää kuin parikymmentä sämpyllää, että... Joo. No. Sanoin vaan, että sama juttu kuin viime kerralla. Kalle. No se on aina tulee tässä terve. No, mites tällä kertaa? Sitä lähin vaan soittele, että... Paljon noissa kaupoissa on tuota rahnoa?